Ja näin on enää jäljellä palkintojen jako. Ja me aloitamme palkintojen jaon tästä CD-kilpailusta. CD-kilpailussa kolmanneksi tuli Giantsin Jonna Jokinen. Ja toinen sija, Riikka Nenonen Giants. Ja voiton veli nimi Aino-Maria Ilmanen, Turun Veikot. Avoimen turnauksen kolmas ja Tiia Hakamäki, Turun Veikot. Ja toiseksi Pari Halme, Räme, Pohjola. Ja avoimen turnauksen voittaja Sami Avanainen, GH Rauha. No niin, taas tuli klottiturnauksen voitto. Kuinka mones voitto mahtaa olla? 3. muistaakseni. No, miten sä itse kuvailisit omaa turnaustasi? Miten se sujui? Se meni oikeastaan aika putkeen. Tässä on ollut vähän ongelmia tekniikan kanssa ja näköjään tänään loksahti kaikki kohdalleen. Että rupesi heti tulemaan tulosta. Eka sarja oli yli 260 ja siitä sitten se vaan meni hyvin. Ei ollut mitään notkahduksia siellä. No, miten sä kuvailisit tätä kisan tasoa tänä vuonna? No, alkukilpailu oli aika vaativissa olosuhteissa, että varmaan aika historiallisen alas jäi nämä finaalin raja tuloksellisesti, kun oli vaan 12.60 jotain, että normaalisti se on 13.50. Niin tämä finaali oli tässä samalla profiililla, mutta yllättävän korkealle, että meni sitten kumminkin tämä tässä että mä tiedän mikä siinä mahtaa vaikuttaa tällä kertaa. No, mitäs sulla on seuraavaksi tiedossa? Mitä turneita on tulevaisuudessa? Kyllähän tässä kaikki nämä lähikaupunkien kilpailut, miten tässä on Porissa ja Raisio ja Eurajoki, Raumaa, kaikki nämä näin tässä näin. Ja Tampereellekin pitäisi mennä ja Forssaan ja joka viikko vähän jotain. No, miten sun mielestä on täällä nyt, kun Raumalla on vähän uutta keilapuumia yritetty saada aikaiseksi, niin onko se vaikuttanut tämän harrastajamäärin ja tason nousuun ja tämmöisiä asioita? No me myös sitten, kun Sami tuli, tämä maajoukkojen valmentaja, tämän pitää hallia yrittäjänä, niin me kerättiin vähän tähän takaisin. Että mäkin tulin tuolta, pelasin vielä viime vuonna SM-liigaa Turun Veikoissa ja tultiin tänne nostamaan just tätä raumalaista keilailua ylöspäin ja näyttäisi melkein 100% varmuudella, että noustaan nyt ensi kaudeksi jo ykkösdivisioonaan ja katsotaan, että saataisiin näitä uusia nuoria sitten vielä tänne näin muuten tulemaan, että se olisi ihan mukavaa. Onko siellä nuorissa tiedossa nyt ketä sun manttelin periä tai vastaava? No, en mä oikein osaa, ei tällä hetkellä, täällä on niin vähän vielä niitä, että niitä saisi kyllä tulla lisää, että tuossa noin ihan, jos jotain keilakoulua järjestetään ja sieltä sitten, ja tietysti täällä on näitä juniorivuoroja myös 2 kertaa viikossa, että innostuisi ensiksi ja kävisi vähän pelaskelemaan ja leikkimässä tuossa pallovien kanssa, niin jos sieltä innostuisi, niin kyllä sieltä varmaan tulisi mantteliperiäkin.